siellä, Jumala? Olepas toilla siellä? Heidän lait ja säännöt ei meitä koske. Me emme ole ruottalaisia, emmekä suomalaisia. Me olemme meikäläisiä. Meillä oli ilmestys. On tulossa arkki. Kokoamhaa vanhurskaat meidän maasta. Se tulee. Meinaatko sieltä tätä tosissasti? Se on Jumalan sana, Raakel. Mie olen Kristus. Ni som både är lärarinna och troende, ni måste väl inse att detta är inte kristendom? Ja väljettetään. Ja sitten Herran päivä odottaa. Mutta iso sanoi, että on tuomiopäivä. Karpela perkeleet helvetiin! Ei pian olla vapaa. Kaikki on Jumalan käsissä. Minä rakastan Teodoria. Mutta mitä minä ajattelen on, kuuntelevatko ne sinua, Jumala? Onko se sinun ääni, mitä ne kuuntelevat?